pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. No niin, terve taas kaikille ja pieniä kuulumisia taas pajalta. Tässä on vähän puuhasteltu taas tänä iltana, niin iso kasa alumiinia tuohon pöydälle jauhettu ja kanavia soviteltu ja laiteltu ja tosiaan tikillä kävin hitsaamassa, niin vahvikkeet tänne vesikanaviin. Tuokin näyttää siltä, että se ei olisi tuonne hitsattu tuonne alas ollenkaan kiinni, mutta on se sinne. Nämä on vähän karmeen näköisiä juttuja, kun ei meikäläinen mikään alumiinihitsari oikein ole, mutta ne on nyt kuitenkin siihen vahvikkeet hitsattu ja, ja pieniä ongelmia meillä olla tuossa hitsatessa, mutta kyllä ne nyt tosiaan taisi onnistua. Tai sen näkee sitten, kun oikaisee ton kanne, että miten se onnistui toi homma. Mutta joka tapauksessa siinä on nyt vahvikkeet hitsattu. Ei ne mitkään nätit ole, mutta sehän riittää, kun ne on vaan toimivat. Ja tuohon noihin vesikanaviin teen kierteet. Mulla on tämmöset tulupat sitten, mitkä mä ruuvaan tohon noin. Tohon noin saa nuo vesikanavat lopullisesti kiinni. Tossakin jo niin lähellä tuo, sinne eikö pikkusen matkaa tohon, että ettei vaan vahingossakaan käy sellainen, että nestettä pääsee tonne imukanavaan menemään sitten. Että nää on vähän edellisen virittäjän jäljiltä, niin vähän miten sattuu laiteltu nää kanavat. Niin minä ne nyt jouduin kohistelemaan tuohon imusarjaan aika paljonkin, että sai sattumaan. Ja imusarjaa on nyt tuommoiset lisäkorvalliset hitsattu tuohon ja tänne on nyt sitten laitettu lisää pultit tänne sylinterikanteen. Nyt on tällä hetkellä vaan ihan läpi pultit kierretty täältä sisältä ulospäin. Ja tää niinku helpotti nyt yleensäkin tätä kohistamista ja tää pitäis nyt sitten vahvempi tai pysyä vähän paremmin paikallaan tää imusarja nyt sitten tässä. No, tää on vähän hankala yhdellä kädellä, kun kamera toisessa kädessä, mutta se menee kuitenkin siihen ja tohon saa nyt tohon ylös sitten niin yhdet ylimääräiset mutterit sitten niin se pitäisi olla ihan jees. Tossa yhden virittäjän velhon kanssa vähän puhelimessa juttelin. Niin se oli sitä mieltä, että tähän kannattaisi tähän ladan kanteen tehdä itse. Tämä alumiininen imusarja ei ole hyvä. Että ihan rauasta tekisi siihen, saisi paremmin nuo kanavat sattumaan kohilleen. Niin se suositteli semmoista, että se toimii paremmin. Mutta nyt tähän hätään, niin en mä rupea tähän hätään rakentaa siihen nyt uutta imusarjaa. Nyt mennään tällä imusarjalla. Katsotaan sitten taas, kun paremmalla ajalla vaikka, että jos siihen joskus tekee paremman. En kyllä epäile hetkeäkään, etteikö se olisi sitten parempi, kun sen tekisi pellistä tuohon, saisi suoremmat kanavat. Nämä tekee jonkinlaiset mutkat nämä kanavat kyllä tossa. Ja semmonen kaveri sitä asiaa puhuu, että oikeastaan hölmö olisi, jos epäilis sen puheitten paikkansa pitävyyttä, että. Semmonen joo. Tässä on taas puuhasteltu koko ajan täällä pajalla, aina tapahtuu. Tapahtuu kaikenlaista ja nuo pitäisi oikeastaan, nuo venttiilikopa, niistä on kierteet hävinnyt aika useasta, niin ne pitäisi korjata. Niin.
Mutta ne täytyy jossain vaiheessa siihen sitten laitella ja sillä lailla. Mutta ei mitään sen kummempaa. Tässä kaikenlaista rakentelua on vaan. Aikaa menee ja se on niin tiukka sovitus nyt tohon noin. Mä koetin mahdollisimman napakan sovituksen tehdä siihen, että se sitten sitä kun irrottaa ja laittaa paikalleen, niin irrottaa ja laittaa paikalleen, niin se menisi aina hyvin sitten samalle kohdalle, että kun nuo kanavat kun sovittaa, niin ne on sitten kohdallaan. Joo, sillä lailla. Nyt täytyy seuraavaksi pakokanavat vielä sovittaa. Ne on pakosarjaa vielä soviteltava kohilleen ja sitä rataa. Minä pikkuhiljaa tätä rakentelen tässä ja valmista tulee sitten kun tulee. Mutta ei mitään, kiitoksia taas seuraamisesta ja palataanhan taas kun homma etenee. Morjes!